Why Funky Elephants? You know, that was my, you know, the organizer, we are Funky Amigos, and the festival is Funky Elephant, you understand that? One more time. The festival, the name of the festival is Funky Elephant. Yeah. You know? Why? Well, Funky Elephants. Yeah, because my friend is an artist. Mä kirjoitin noin 200-300 nimiehdotusta. Ja sit tuli tää merkki, sillä mikä on suora F. Semmoisessa positiivisessa muodossa, miten siinä voi esiintyä 2 tai jopa pelkästään 1 elefantti. Jos ei kutita yhtään, jos on vaan pelkästään bileet, tulee vaan pelkästään musiikki, ihmiset tanssi. Mutta jos ei kutita, silloin ei ole bileet. Funky Elephant is the shit.